Joo, tässä taas. Täytyy sanoa, alan kunnioittaa Liettua valtionjohtoa entistä enemmän. Tässä on taustalla on tapaus siitä, miten Liettua on puolustanut Taiwania sinänsä. Eli tässä on, mikä sinä, että Taiwanin yhteystoimiston nimikyltti, niin siinä oli laitettu, että se vastaa niin kuin itsenäisen valtion nimikäytäntöä. Eli tämä on aikamoinen. Tämä on, Liettuan päätös on Euroopassa ainutlaatuinen. Eli Kiina tulkitsee, että tämä merkitsee Taiwanin aseman tunnustamisesta itsenäiseksi. No, ainakin Kiina tulkitsee asian näin. Ja Kiina reagoi. Se lopetti loppukesällä tavarajunaliikenteen Liettua ja sähköisiä tullauksia ja muita vastaavia. Ja Kiinassa Liettuan lähetystö joutui poistumaan tässä nopeasti. Joulun alla jo aika kiireesti sinänsä. Diplomaatit joutuivat sitten pakenemaan sinänsä. No itse asiassa ihan järkevä, ei tiedä mitä hemmettiin voi tapahtua. Eli Liettua seisoo Taiwanin rinnalla. Kommunistista puoluetta vastaan, joka pyrkii valtaamaan lähialueet ja hallitsemaan kansaa aika karusti. Kaikki tietää mun mielipiteen Kiinan kommunistisesta puolueesta. Sääli vaan sitä Kiinan kansaa ja lähinaapureita ynnä muitakin. Mutta Liettua, mun täytyy ihailla. Ne niin oikeasti seisoo, niin kuin siellä valtionjohto on valmis niin kuin seisomaan periaatteiden ja ideologioidensa ja näkemyksensä puolesta. Joo, ja Kiinahan ei tykkää siitä. Ja nythän se on tietääkseni, että on tällaisia kauppatilanne sinänsä vähän, että Kiina on esimerkiksi Ranskaa ja Saksaa vähän pakottanut, jos tuotteita, joita osia valmistetaan Liettuassa, niin sitä tuotetta ei saa tuoda Kiinaan asti. Eli se uhkaa muita maita tällä tavalla, että hei, jos Liettuassa on jotain osia, jotain kaupankäyntiä, ja sitten nämä osat, tai mahdolliset kauppaosat, tulee jonkun toisen maan kautta niin kuin, valmiiksi tuotteeksi, ja sitten lähdetään Kiinaan, niin Kiina sanoo, että ei päästetä läpi sinänsä. Eli tällä tavalla Kiina aikoo pakottaa sinänsä. Ja tämä on tällainen vähän mielenkiintoinen tilanne, kun EU on tässä kauppakiistosta vähän voimaton, koska tämä kiistasta, tästä keskustelusta tulee vähän ongelmia, koska siinä on politiikkaa ja kauppapolitiikkaa, ja ne yleensä vähän siinä lainopillisesti vähän harmailla tai vaikeiselkoisilla alueilla. Ja EU-maat, niin kuin Saksa ja Ranska etupäässä haluaa tehdä sitä kauppaa Kiinan kanssa, niin haluaa sitä rahaa niin hemmetisti. Eli se siinä, että kun arvoja ja periaatteet, aina kun näissä maissa puhutaan niin kuin veljeydestä, tasa-arvoa, rasismin vastaisuudesta, ihmisoikeuksista ja muita vastaavaa. Ja sitten kun ne tekee tällaista, niin sitten tiedät, missä niiden arvot oikeasti on. Joo. Eli jossain vaiheessa katsotaan, kun päätyy WTO:n käsittelyyn. No, WTO:n riitaratkaisumenettelyt on niin kuin jumissa ja lykkääntyneitä ja Kiinalla on aika isoa valtaa siihen. Tässä vaiheessa toivoisin, että Suomi esimerkiksi sanoisi, että okei, me ruvetaan, muutetaanko mekin nimikäytäntöä niin kuin tuon Taiwanin suhteen. Mitä jos me vähän seistäisiin niin kuin Liettuan kanssa tällaista käytäntöä vastaan? No, eikä siinä sitten tulisi kauppapoliittisia ongelmia sinänsä Kiinan kanssa. Eikö se ollut niin kuin Ruotsin ja Suomen päämiehet meni puhumaan Kiinalle siinä ja Suomessakin sanottiin, että puhuttiin ihmisoikeuksista ja muista vastaavasti. Ruotsin kanssa Kiina teki vähän kauppapakotteita ja vähän kauppasotkuja ja jotain jumiutu. Suomen kanssa ei. Kumpiko maa puhu kovemmin ihmisoikeuksista? Jokainen miettikö tätä itse. Pisteet Liettualle. Olisipa meilläkin tollaisia johtajia. No, vaaleja kai tulossa. Tässä kaikki. Jatko.